piiri, mä vaan mä mietin, että niin, puuttuikohan siitä jotain. Ihan startupki mies. Ne on noin. Joo, kiva juttu. Joo, tää on tällainen. Täällä auttaa tällä teille. Startupki. Mä softaari. Osa kaikille. Meitä on siinä 16. Seitsemän perustajia. Puoli vuotta. Että tämmöistä. Katsotaan nyt saadaanko me leipää siitä. Paketilla on vielä elettä ja teemme omistajia vielä. Perustajia on vielä siitä.